Hello! Tällä videolla nähdään, miten mä tein tämmösen zombimeikin. Tää tuli valokuvaus- ja videokuvauspäivää varten ja ihan videon lopussa näkyy tuloksia esimerkiksi noista valokuvista. Wow, no nyt on vähän komiampaa verrattuna tuohon edelliseen klippiin, eli tässä on CRGn Juuso, jolle tämä zombimeikki tehtiin. Tähän mä alan laittaa nestemäistä lateksia, koska tähän on tulossa semmoinen haava tai repeämä, ja tuohon päälle laitoin sitten nenäliinasta palasen ja nyt vielä kiinnittelen sen tuolla lateksilla tuolta kulmista ja vähän sitten blendailen sitä tuonne ihoon. Ja tämmöisiä palasia kannattaa repiä valmiiksi, niin sitten joku niistä on semmoinen hyvän mallinen, mikä passaa sitten siihen, mihin sä oot sitä ikinä laittamassakaan. Ja kannattaa käyttää semmoista sivellintä, minkä olet valmis heittämään roskiin tämän rupeaman jälkeen. Sitten mä vähän reppiin noita riekaleita vielä tuosta paperista, jotta saadaan tuonne enemmän semmoista rosoista tekstuuria, koska mä haluan, että se iho on vähän semmonen röpöläinen ja semmonen ällöttävämpi. Ehkä se on silloin vähän uskottavampi, kun siinä on vähän semmoista tekstuuria. Tää tietenkin riippuu, mihin tarkoitukseen sä tekoihon teet, mutta tämä tuli semmoiseksi, että se on sitten niinku revennyt ja semmonen röpöläinen, niin toimi oikein mainiosti. Ja vielä kiinnittelen tuolla lateksilla nuo, ja tästähän saa aina ihan uniikin, riippuen ihan miten sä itse haluat sen tehdä. Sitten laittelin tuota lateksia ihan tuonne otsaan pariin kohtaan ja tuohon nenään, ja sitten annetaan niiden kuivua. Ja sitten kun ne on kuivunut, niin nehän menee tuollaiseksi kirkkaaksi, ja tuolta nyt aloin vähän repimään niitä, että niistä tulisi semmoset ihon palaset. Ja nenään halusin kans laittaa, koska zombeilla on semmoset hassut nenät. I think. Sitten tommosilla minisaksilla vielä leikkasin tuolta otsasta tuota toista länttiä. Sain sen paremmin auki tuosta. Sitten tämmöstä mahdollisimman vaaleaa meikkivoidetta. Hän oli vähän ruskettunut kesästä ja Espanjassakin käytiin justiinsa, niin eihän se zombille sovi semmonen. Sitten ihan ronskisti vaan käsillä alkoin levittämään. Tuosta sienestä ei oikein ollut mihinkään, kun oli vähän kuiva jo iho, kun ensimmäiset pakkaset täällä Oulussa alkanut olemaan, niin iho sitten heti reagoi siihen. Ja kaiken lisäksi mulla oli semmonen lumeinen mattameikkivoide, joka tietenkin kun iho on nyt pintakuiva, niin ihanasti tarttuu, niin sormilla sai levittää ja se siitä lämpeni, niin hyvä siitä sitten tuli. Sitten vähän väriä tänne uuteen iho-osioonkin tuosta. Se yleensä jää vähän tollain valkoiseksi sen paperin takia, mutta sitten väritellään kaikella muulla myöhemmin. Ja kaula tietenkin myös, kun sekin oli vähän ruskettunut, niin sinne kans sitten häivytellään. Sitten mulla oli tämmöset terävät pikkusakset, jolla aloin sitten avaamaan tuota haavaa. Ja tosiaan jos teet tätä itselle tai jollekin muulle, niin varo, että et tökkäse sitä oikeasti tuonne ihoon, että ei tuu sitten oikea haava. Tää oli aika tiukassa ja mitä paksumman kerroksen sä teet sitä uutta ihoa, esim. Jos sä laitat 2 kerrosta sitä paperia, niin sitten se on aina vähän jäykempi leikata. Sitten lisättiin väriä tuonne haavan sisälle, eli mulla on joku tämmönen oikein viininpunainen Essensen tämmönen huultenrajauskynä, niin sitä laittelen tuolle sisälle, koska haavan sisusta on tumma. Se ei ole kovin uskottava, jos laittaa vaan jotakin kirkkaan punaista sinne, että se jää liian vaaleaksi sitten. Ja vähän väritin myös tuota ihon pintaa tuolla kynällä. Sitten laitoin tuota kynää myös kaikkien näiden iholärpäkkeiden alle, eli otsaan ja nenään. Ja sitten vähän laitoin tuonne leukaan myös pariin kohtaan. Sitten alkoi tämä kaikista eniten aikaa vievin osio, eli tämä naaman värittäminen. Mulla on tommonen vähän niinku kylmän ruskean harmaa sävy, jolla mä alan hahmottelemaan vähän noita silmiä ja tommosia niinku silmän varjoja tuonne
Ja sitten myös niin kuin otsaan tätä kallon muotoa aletaan vähän etsimään sieltä. Ja samoin toi cheekbone, mikä se on? Poskiluu, joo. Tää on tosiaan semmonen vaihe, että maalari maalailee ja katsoo, että mikä on sitten sopiva hyvä taideteos. Että tuossa tummennellaan sitten vähän sävyä ja tehdään kolmiulotteisempaa varjostusta sinne. Ja nenään teen kanssa tommoset pienet ja otsaan teen vähän, että se on vähän semmonen luisemman näköinen. Ja musta taisi olla sitten niinkö tummin, millä teen kaikista syvemmät varjot, mutta tähän taisin palata vielä tähän värittelyyn, että vähän pikkuhiljaa kattelin, miltä se näyttää myös kameran kautta ja sitten tummentelin tarpeen mukaan ja tuonne tehtiin tuonne nenän varteen myös tommoset anger lines, koska zombit on yleensä vihaisia. Sitten vaan syvennellään ja syvennellään ja blendaillaan ja blendaillaan. Sitten tuohon haavan päälle aloin töpöttelemään tämmöisellä, tätä sanotaan partasieneksi tai sänkisieneksi, niin aloin töpöttelemään tuommoista vesipohjaista punaisen, ruskean, mustan sekoituksen. Tein tuosta sävystä, että se ei ole aivan semmoinen liian vaalean punainen, niin sillä töpöttelin, siitä tulee tosi kivaa jälkeä, semmoista tekstuurista jälkeä nyt näkyykin tuossa otsassa, kun tarkensi vähän paremmin, että minkälaista jälkeä siitä tulee ja mä tykkään tästä sänki kautta partasienestä tosi paljon aina näihin juttuihin. Ja nyt siellä laitellaan tämmöistä viininpunaista huulipunnaa leukaa ja sitten otin tätä vesivärisekoitusta kans tuonne ja tästä tuli nyt semmonen, että hän oli syönyt jonkun ihmisen, niin hänellä valuu sitten verta täältä leukaa pitkin. Ja sit sitä verta on vähän niin kuin roiskunut tuonne otsaan ja tänne haavaan repeämään. Ehkä se on syönyt niin ahnaasti, että sillä on revennyt tuo poski. Ja siellä itse artistikin vilahtaa ja jatkaa maalailua. Eli tosiaan syvennellään noita kaikkia syvimpiä kohtia tuolla kuopissa ja varjoissa, niin tuolla mustalla värillä. Ja päinvastoin sitten vaalea tuo sitten esiin tavallaan niitä korkeimpia kohtia. Eli siinä voi pelata just noilla valoilla ja varjoilla tosi hyvin. Sitten tuolla partasienellä töpöttelen tätä punaisen, ruskean ja mustan sekoitusväriä, minkä tein, niin tuonne repeämän päälle, niin siitä tulee vähän semmonen ärtyneen näköinen ja muutenkin semmonen vähän coolimpi. Ei näy niin paljon tuo valkoinen sitten sieltä. Sitten taisin töpötellä tuosta nuo leftoversit tuonne hiuksiin. Se ei kyllä hirveästi sieltä näkynyt, mutta kuhaan veteli sinnekin. Sitten vähän tuonne otsaan vähän tekstuuria tuosta sienestä. Sitten mä vähän korostin noita otsan viivoja tuonne, että ei tarvitse zombilla olla niin siloinen tuo iho. Mitä sotkusempi, sen parempi. Ja jälleen kerran palailen tänne silmien syvennyksiin. Sitten mustahan tuntui, että tuo kaula on liian orpo, niin päätin, että tehdään sinnekin jotakin lateksilla ja kaurahiutaleilla. Eli lateksia laitoin alle ja liimasin päälle kaurahiutaleet ja sittenpä annetaankin kuivua. Ja sillä aikaa otin sitten hammasharjalla tätä aika juoksevaa väriä ja vähän roiskin tuonne kasvoille, niin siitä tuli semmosia pieniä detaljeja tuonne. Ei kyllä näy kameraan, mutta sitten kuvauksissa kyllä. Ja väritin vielä ton iholärpäkkeen sisustan kanssa. Sitten otettiin tämmöistä hyytynyttä tekoverta, joka näyttää tuommoiselta joltakin mustaherukkahillolta ja sitä sitten herkullista mössöä laitettiin tuonne haavan sisustaan. Ja nyt meidän puuro siellä kaulassa on valmis, eli voidaan alkaa sitten maalaileen tuolla vaalealla meikkivoiteella aluksi. Sen jälkeen huulipunaa otetaan ja sillä vähän roiskitaan väriä tuonne. Sormella on hyvä levittää ja blendata. Ja sitten lempparisieni töihin ja töpötellään tuota punaista tuonne.
Ja sitten hammasharjatekniikkaa käytetään vielä pikkasen, jonka jälkeen hillot tulille. Eli tehdään tommonen ällöttävän hilloisen näköinen hyytynyttä verta tuonne. Sitten lisätään vielä suuhun verta ja kamerahan ei rekordannut tätä nenäveri- ja leukaveriosiota, mutta nyt se on sitten valmis. Eli tämmönen meikki saatiin tehtyä CRG:n Halloween spesiaaliin. Ja kohta vielä Juuso väläyttää semmosen kauniin zombihymyn tuolla lopussa. 5, 4, 3, 2, 1. Jep! Ja täällä vielä behind the scenes kuvauksista. Meillä oli kuvaajana Anna Niva, joka sai tosi hienoja kuvia näistä tehtyä. Siellä pojat on roolissaan ja Jarille tein tosiaan kans meikin, mutta ei ollut aikaa kuvata sitä, mutta näette tässä videon lopussa myös hänestä kuvia, että millainen siitä tuli. Sekin oli kyllä tosi cool. Kiitos kun katsoit videon, paina peukkua jos tykkäsit. Until next time, bye bye!